No niin, ja oikein hyvää iltaa ja oikein hyvää vappua myöskin itse jokaiselle, jos siellä on enää ketään selväpäisiä jäljellä. <laughs> ei vaan. tosiaan tänään pitäisi olla nytten Totsi meillä saatavilla, ja se ei kyllä tule uutena, että mitä sieltä on tulossa, koska EAhan julkistetaan valioliikototsin tässä öö, eilen, eilen kyllä koska tänään on se joku somen asia juttu. Ja kyllä täällä on Bamford ja Rodri täällä objektiveessa niin kuin huhuiltiinkin. Ja Bamford on näköjään tää, mikä tehdään Squad -battlessa, tai sen pystytään kummassakin. Ja sitten Rodri on tämä, joka tehdään tuolla, tuolla, tuolla spesiaalipelimuodossa. Ihan kiva näköinen lappu on kyllä tämä. Tämä näin tässä, Tämä ei jopa olisi välttämättä niin huono. huono, niin kuin siis sinänsä, että yleensä objektiopelaat on vähän jäljessä muita, mutta mä näkisin, että tällä on kyllä ihan hyvin vielä. Ihan hyvin ei kyllä jää jalkoihin. Ja sitten Bamford taas näyttää vähän siltä, että ihan hauska loppu käyttää, mutta ei, ei tule kantamaan joukkuetta oikeastaan yhtään eteenpäin. Ja tota, joo. Uh, milestoneit katsotaan, vaikka näissä ei kyllä ikinä ole mitään uutta. Joo, ei ole yhtään mitään. Ja, hmm. Mennään itse asiassa avaamaan. Mä sain eilen duplikaattitotsin. Ja tota, mä ajattelin sitten, että no, mulle ei mitään muuta mitä heittää tuolta, niin mä ydyn tehdä 86 plus rated rare players paketin, koska mun mielestä se ei ollut mitään ideaa, mun mielestä oli ihan älyttömän value, mutta koska mä en halunnut heittää sitä duplikaattia pois, joten aloitetaan tällä ja katsotaan, niin jos me saataisiin heti alkuun joku uusi niistä valioliikatotseista, olisi aika älyttömän nastaa, joku Ming Son olisi ihan älyttömän kova. Ja walkout on, ja Totsilta näyttää, ja Totsihan se on. Ja Englanti, left back, ja se on Luke Shaw. Ja tämä menee muuten mun jengiin, koska mulla on Rashfordin äh, 89 futchamp lappu ja äh, joo, siis äh, Hyperlinkki ja Dimo siellä toisena ei kummonen. mutta joo, Luke Shaw, voidaankin katsoa tätä lappua saman tien, tämä ei ole siis mikään ihan älyttömän niin, kun, niin, niin hullu kuin ehkä olettaisiin. 91 base, 80 dribbing, 89 defending, 80 physical, 80 passing, ihan jees. Medium, medium on hyvin outo work rate kyllä laitopakille ja tähdet on kyllä kohtalaisen heiko kot. Mutta in -gamea kun katsoo, niin siis puolustajaksi ei, ei mitään valittamista. Ja joo, kyllä mä uskon, että ainakin kokeilen tätä näin. Katon, että miltä, miltä hän toi tuntua pelissä ja ihan siistii. Ihan siistiä oli saada heti ensimmäisenä. Ja käsittääkseni Saudi-liigan totsi on nyt tällä hetkellä se toinen totsi, mikä siellä on saatavilla. Ja katsotaan, että onko... Ja kyllä, tänään on tullut nyt tämä Garrett Bale SBC, mikä eilen näkyi pelissä jo. Ja Garrett Bale on siis omasta mielestä siis yksi ja oman aikansa siis paikahaimpia jalkapalloilijoita, niin kuin tällä Ronaldon Messin aikana, niin heti, heti, tulee kyllä siellä top 10. Siis aivan, aivan käsittämätön pelaaja. Harmi vaan, että nykyään ei, ei asiat mene enää ihan niin hyvin Sy, moni, monista eri syistä, mutta siis aivan, aivan älytön pelaaja. Ja, joo, uh, long throwing injury prone outside footshot, eli toi outside footshot ainakin ihan hyödyllinen on. Ja siis tatsithan tällä on todella kovan näköiset, todella nopea ja no, okei okay, finishing on ehkä vähän heikomman puoleinen, sitä pitäisi boostaa. Mutta Composeco 94, se auttaa aina. Ja Agility Balance, siis tämä on vähän outo lappu. Mä sanoisin, että tätä ei kyllä laidalla kannata peluttaa. Että jos tämän tekee, niin kannattaa laittaa tämä sitten ihan vaan piikkiin hyökkäämään. Ja joo, ja kysymys onkin sitä, että kuinka paljon tulee maksamaan, ja siis, okei, tämä vaatii neljä squadia. Mun mielestä tämä on aika pelottava juttu, koska mun mielestä tämän, siis, vaikka tämä on hyvänäköinen lappu, niin tässä on hyvin paljon ongelmia. Mitkä tämän tähdet oli? Joo, täällä oli neljän tähän skillet kolme tähän viikkoon, tässä on todella paljon ongelmia tässä lapussa. Myöskin medium, medium, Work. Rate. Ja mä olisin itse antanut tällä hinnaksi 8,4 ja 8,5 squadin, koska mä en näe, että tämä pitäisi olla yhtään sen kalliimpi. Mutta koska tässä on neljä skuadia, niin mä veikkaan, että tämä on joku 80, 8,4, 8,5, 8,6. 83, 84, 8, 3, 8, 4, 8 5, ei, joo, ei, joo, ei. Vaikka tällä hetkellä hinnat on todella alhaalla, niin mä en silti näe, että tällä hinnalla tätä kannattaa lähteä tekemään. Ja siis, niin, Bale on monen suosikki pelaaja, Bale on huikea pelaaja, mutta siis valitettavasti tässä pelissä nyt vaan ei välttämättä kaikki halua tehdä semmoisia lappuja, mitkä ei ole niin sanotusti käyttökelpoisia. Ja tässäkin kontaa kolme tähän weak foot, Medium, Medium, 72, Balance, Agility 86, niin tällä hetkellä kun on niin monia, niin monia semmoisia huippuhyökkäjiä tulossa ja saatavilla jo nyt tässä Totsin aikaa varsinkin, niin ei tämmöinen niin kuin, ei, ei välttämättä innosta enää niin paljon, mutta tässä kun tosiaan on kaikki mitä me tänään saatiin, no näyttää siltä, ja tosiaan mä voin tähän loppuun vielä tämän Totsin näyttää niille, jotka ei sitä ole nähnyt, ja itse asiassa on ihan kiva nähdä Sauditotsi. Eli siis tässä näin, taas 15 pelaajaa, ja tämä vahvistaa, tai vahvistaa sen, mitä mä oon sanonut aikaisemmin, että tämän vuoden totsit tulee olemaan pienempi kokonaisuus ja heikompia kuin aikaisempien vuosien. Ja kuten tästä näkyy, niin 96 on näitä isoimpia, ja niitäkin on neljä kappaletta, kun aikaisemmin niitä kaseja on ollut muutamia, ja 99 saattanut olla. Ja niin kuin nyt näkyy, niin joku on 94 Vardi, 94 ja Rashford 93 ja sitten noin pien, pienempiä. Niin tämä ainakin vahvistaa sen. Ja mä, mä sinänsä tykkään tästä, että pelin niin kun, elämä jatkuu pidempään sillä, että nämä ei ole ihan niin kun, heti huippu Että tämän jälkeen ei ole mitään niin tosien jälkeen parempia tulossa. Niin että se sinänsä jatkuu. Mutta sitten taas kun tämä on niin monta vuotta ollut se, mikä niin, kun, niin sanotusti tappaa tämän pelin. Niin että kuoleeko tämä peli nyt silti vaikka tänne. Nää ei ole niin kovia. Mutta siis ehdottomasti näistä lapuista, siis mun ei sitä käydy näitä läpi, näistä on, nämä on kaikki oikeastaan ihan hulluja, mutta socheck on se, mitä mä haluaisin ehdottomasti eniten kokeilla. Siis toi äijä on ihan älyttömän pitkä, ja sit noi statsit siihen päälle, niin voin kuvitella, että ton ohi on kyllä hyvin vaikea päästä, kun se on siellä puolustamassa. Ja joo, siis totta kai melkein kuka tahansa näistä kelpaisi, mutta niin kun sitä sen haluaisin ehdottomasti eniten jossain kohtaa testiin. Mutta No siinä näytti olevan tämän päivän kontentti. Ja sanokaa ihmeessä, että aiotteko te, öö, no, aiotteko te ostella noita, tai oletteko sanonut paketeista tai että mitä te odotatte no, käyttää noista niin Mä tiedän, että valioliikaiset on aina se niin sanottu mielenkiintoisin, niin siellä on kyllä semmoisia, jotka ihmiset haluaa, mutta mikä on teidän mielestä mielenkiintoisin ja joo ja ihan muutkin vaan saattaa laittaa kommenttia ja tilaukseen saa laittaa kanava, jos kontentti kiinnostaa. Ja no ei kai siinä muuta sitten vaan, Et on, että kiitos katsomisesta ja hei hei!